Jaha, pitääkö soittaa hätänumeroa? Viimeks kun näit ton näköisen jätkän ja kärtsäs tälleen, niin siellä rohjus jumalauta makasiinit taustalla. Mitä sä Fabu oikein täriset siinä? Mä tulin tänne vaan röökille ja heti joku setä mies hyppii mun öökille. Sä et lähde ennen kuin kaikki röökit on siivottu. Oliks jonne kaupasta kaikki energiajuomat loppu? Tää on ehkä mun tapa, enkä aio tumpata. Sä voit vaikka tos denarotsi runkata. Nyt kuule kita kii. Vielä lähde komil jaloil pääset takas sivariin. Okei, mikä ihme, et jäpä vieroksuu. Mun pitäis tästä paskasta oikeesti vierottuu. Eikö me saada sovinto hierottuu? Sä oot oikein sen tiedä, mikä muhun meni. Mulla on vaan kiire ja kukatkin vielä ostamatta mun muijalleni. Okei, sä tosi taitava jätkä. Käydään ostaa ne kukat ja paiskataan kättä. Mä tunnen muuten ihan hyvä kukkakauppia. Älä viitti! Ei se sattuisi olla kausikukat tarjouksessa. Eiköhän ne oo tälleen joulualla. Käydään katsomaan. Eiköhän mennä.